se on geniaatti taus. Menkö kaljo tosta? Ja millä liian tosilla tiaa? Millä tän tosa jää? Sosti pande, millä liian sosti pande. Jaa, ole tän taus. Opriska kamma kaljo. Sistab nii kallu mami. Papa tõllega on kam kalli juubis ka. Hello! Mida hello? Tõndas ladja ja mille oli tõndaus. Jaa, kalli sest? Papa alab ju papa. Pusad ju papa. Okei. Bye. Like, share, subscribe.